Moi! Hei, mulla olisi yksi vinkki tähän maanantai-aamuun, miten sä pystyt nostamaan sun työtehoja tällä viikolla. Meidän nykyihmisten suurin haaste on lukuisat ulkopuoliset keskeytykset päivän mittaan. Eli kun sulle tulee muutama 10 sähköpostia ja kollegat käy moikkaamassa sua ja käyt vähän Facebookissa, eri somekanavissa tsekkaamassa jutut ja tulee puheluita ja chat-viestejä ja niin edelleen, niin sulle voi helposti tulla 100 tai jopa joillekin useampi 100 keskeytystä päivän mittaan. Ja ne aina vie sun ajatukset muualle siitä sun sen hetkisestä työtehtävästä. Nykytutkimusten mukaan meillä ihmisillä kestää noin 15 minuuttia laskeutua syvempään keskittymisen tilaan, joka tarkoittaa sitä, että näitä aikajaksoja 32 sun työpäivän aikana. Ja jos sulle tulee huomattavasti enemmän tasaiseen tahtiin keskeytyksiä, niin sulla ei päivän mittaan ole ollenkaan hetkeä, jolloin sä olisit kunnolla keskittynyt sun töihin. Työkalu tähän, se helpotus tähän löytyy siitä, että sä rytmität sun päivät. Eli sä valitset jonkun tietyn ajankohdan, vaikka aamupäivällä, milloin sä eliminoit kaikki ulkopuoliset keskeytykset sulta. Sä huolehdit, että puhelimet on kiinni ja sä et itse käy kurkkaamassa Facebookissa tai lue sähköposteja sillä välillä. Ja niin sä pystyt vaipumaan ikään kuin siinä syvempää keskittyneeseen olotilaa ja sun työteho nousee huomattavasti. Sen jälkeen sä voit taas valita, että sulle tulee hetken aikaa, jolloin sä tsekkailet näitä juoksevia pieniä asioita ja otat vastaan näitä keskeytyksiä. Ja sitten taas otat uuden rytmityksen ja huolehdit keskeytykset pois sulta. Ensi kerralla mä kerron sulle, miten sä pystyt vaikuttamaan sun sisäisiin keskeytyksiin, eli sun mielen tuottamiin ajatuksiin ja ideoihin, mitkä syntyy siinä sun työnteon keskellä. Mut palataan siihen. Moikka!